Tuhoutunut. Mitä se teit? Vittu mä en taju mitä tossa tapahtuu. Tankki tai joku ampuu mun. Pansku please. Se ei ehkä yksin nyt vielä. Mitä sä Pansku teit siinä? Mä sain Stingeristä ja mulla Tankki tulee. Yritätkö korjata sitä vai? En. Mä sain Stingeristä, mä pistin sammusta. Se ei näy vip. Tää hyppäs pois ja mä houtkillaan ne. Okei. Eli ei onnistu mitään. Mitäkäs se kopu nyt, jos se on meillä kerran niin? Tänne jos on APG. Joo. Missä se on se kopu? Onks sulla Spoteissa. Mulla on Stingeri kyllä, kun otin kitin maasta. Aha, Meitsi on nyt näkyy. Base ratein kohta. Näin näki. Heko pois! Noin. Nice. Hyvä, vittu nätti. Heku kyttyi.